varmaan menee ihan samalla tavalla. Eikö tää ole ampua? Kysytään kaivolla vaikka katsotaan nyt. Kuinka Karju niin kovempaa vaan? No, nyt mä oon lähdölle seuraavaksi. No, pitäis mennä kertaa tuohon putken päähän eteen. Mulla on itse tosiaan niin seuraavalla radalla, niin sitten mulla on kaksi putkihullu koiraa, että taas meillä on mennyt pilalle, niin se on aina ottanut sen lähemmän putken päähän. Ymmärrän kyllä, että se ei kuule eikä se näe mitään, kun silmät oikein pullottaa.